huippua nähdä, että tällainen nuori nainen noin niin kuin hienossa tehtävässä ja edennyt niin kuin vaan sillä omalla ammattitaidolla ja sillä niin kuin tahdonvoimalla edetä. Me oltiin mun kavereiden kanssa mökillä ja meillä oli just kaveri puhunut, että hän on niin kuin päässyt uuteen työhön, mutta ei halunnut kertoa meille, että mihinkään on päässyt. No sit me siinä vähän syötiin grilliruokaa ja istuttiin iltaa ja sitten hän oli, että okei, nyt hän kertoo. Sitten mä oltiin, että okei, että mihin? Sitten se oli, että joo, että hän lähtee niinku instrulle. Sitten me oltiin ihan instrulle, että mikä se niinku on. Sitten me siinä vähän niinku fiilisteltiin tätä ja oltiin mun kaveri Emman kanssa silleen, okei, että mekin haetaan. Tuli soitto, sitten mä sovin sen haastatteluun ja mä muistan, kun mä menin sinne, mä olin ihan silleen, mut laitettiin istumaan semmoiselle odotuspenkille asiakkaiden kanssa. Sitten vähän katsoin mun ympärille, mä olin, että ei, että onko tää joku ryhmähaastattelu, kun täällä on muitakin, mutta sitten mä sainkin tietää, että ne on asiakkaita. Että siinä oli niinku, että mä olin siinä vaan niinku yleisessä odotusaulassa, kun ei ne ole niinku sanonut mulle mitään, kun en mä ikinä edes käynyt näin tarkastuksessa. No sitten mä pääsin sinne haastatteluhuoneeseen ja muistan, mä haastatteli tää mun tuleva esihenkilö, en toki tiennyt sitä vielä silloin. Ja mä muistan, mä olin ihan, että vau, että näin niin kuitenkin nuori ja tämmönen niin kuin asiantunteva ja semmonen niin kuin tosi niin kuin ammattimaisen oloinen ihminen. Just kun pääsin niin kuin Olivian tiimijäsenenä seuraamaan hänen työtä, niin tuli semmonen, niin kuin, että hän on ehkä se minun niin kuin urallinen esikuva. Että toivon, että itsekin pääsen joskus myymäläpäälliköksi ja pääsen olemaan kuin hän. Tuli sitten, että tarvittaisiin apulaismyymäläpäällikköä Jumboon. Sitten mä olin ihan, että vitsi, että toi olisi kyllä niin mun juttu. Ja sitten mä hain sitä hommaa ja olin ihan, että mulla ei ole esihenkilökokemusta, mutta mulla on niin kuin vielä enemmän sitä halua oppia ja päästä siihen kiinni. No sit mut valittiin siihen tehtävään. Mä olin ihan, että vau, että mä oon niin kuin Suomen nuorimpana aluepäällikkönä, Suomen suurimman myymälän apulaismyymäläpäällikkönä. No sitten mä siinä niin kuin opin parhaalta, sain paljon niin kuin hänestä irti. Se vahvistui vaan se, että mä haluan niin kuin edetä ja mä haluan oman myymäläni. Ja siitä tuli ehkä semmoinen niin kuin yrittäjähenkisyys. Niin ihana, kun olisi joku oma myymälä, että sä pystyt niin kuin kaikkeen siinä vaikuttaa.